Moi kaikki, tänään me pelataan Blox Fruitia. Tästä ehkä tulee nyt vähän lyhyt video, mutta katsotaan, se ei haittaa. Mutta nyt me mennään Blox Fruitiin, niin kuin mä sanoin. On tullut uusi update Blox Fruitiin. Ottakaa tää lataa hetki. Ja muuten, ottakaa tää lataa. Niin, mä sen tää on ihan hyvä. Tykkään. Mulla ei ole vielä liikettä, niin yritetään se saada tässä videossa. Mutta mennään tappaa. Onko täällä Captain Elephant? Ei oo Captain Elephantti. Siis me mennään sitten tänne. Mennään kattoo, että onko sitä, mikä se oli, mä muistin nimeä, mennään kattoo, ei oo. No sitten mennään kattoo, että onko Keikkuinen. Koska siltähän saa ihan hyvin masteri. Ei, bro, low memory warning, aina. No, mennään nytten ottaa boatti. No, mä menen boatin, lentäminen on hidas. Täällä on ihan kiva lentää. Tää lentää tää boatti ja se on hyvä juttu, se on nopea. Tuolla on, oliko se Cake Island? No, mennään nyt sinne. Oota. Mä oon ihan kohta Cake Islandissa. Oottakaa, mä ajan nyt sinne. Joo, tässä kestää hetki, mutta by the way. Oota. Niin, mä sain vähän aikaa sitten ton Sanguinaritin ja se on ollut todella hyvä. Ja se on ollut ihan best. Toi, mikä se oli, Fighting Style. Niin me ollaan pelillä. Toivottavasti Keikkuinen on täällä, koska sit mä oon ihan turhaa ajan tänne. Ja sehän on sitten ihan hiilestä. Mut me ollaan kohta pelillä. Jos Keikkuinen ei oo täällä, sit me mennään farmaan noit KK jotain, en muista. Oota. Jes, Keikkuinen on täällä. Lennetään sinne. Vähän kiva update. Mä veikkaan, että mä kyllä tuun varmaan kuolla sillä, mutta testataan. Gravity please on. Joo, tää. Oli pitää olla. Mä oon hetken kanssa vielä, koska joo, noin. Oota. No, ei, mä nukkuun. Mä otan täältä. Ei, mä missasin. Come on. Miksi Keikkuinilla on näin paljon HP? Tää on ihan hilveet. Puolen tällä. Oota, ei. Mä tules. Mä en halua kuolla. Mä en halua lusaa bounty. Ei. Jos mä tapan Keikkuinin ja low levelin. No bro. Mä en halua kuolla. Ja sit oota. Niin. Jos haluatte tulla pelaamaan munkaan, niin mun username on Lennardo254. Älä kysy, se on vähän auto username, mut ei sillä väliä. Tää nyt vaan tappattaa Keikkuinen. Kuinka vaikeeta oikeesti tappaa? Miksi sillä on niin paljon helttiä? No. Mä en tästä videossa puhu englantia, koska kokonainen video on vähän vaikea puhua englantia, koska englanti on vähän vaikea, vaikka mä olisin todella hyvä. Mutta mä en pysty puhumaan tätäkin sen takia. Ei mä kuole ennen kuin tää edes kuolee. Varmaan. Ei, mä missasin. Nyt siitä. Ei, liikaa. Vai oliko sen tiedä? Hiilataan. Ei. Miten se on aina usein? Ei mulla tuo.
level 1 ability Dragonheartille. Mun pitäis hankkia sille enemmän liikkeitä, mutta se on vähän vaikea, kun mulla ei oo siinä statteja, mutta siinä tekee... Kyllä mulla ehkä riittää statteihin. Statteihin, mutta tässä videossa mä en nyt full masteroi. Mikä se oli Dragonheart, mistä mä en full masteroi tässä videossa, koska mä en jaksa, kun mulla on niin vähän masteria sillä. Mulla on vaan joku 150, siinä kestäis vähän hetki. Kun mä oon tapannut Cake Queenin video loppuun, mut siinä kaikki silleen, tää ihan kohta kuollu. Oota, ihan kohta. Oota, paljon lävöitä. Ei, älä nyt lennä ulos täältä. Ei. Vaikka mä vaan lopetan jäppäämisen hetkeksi. Bobby, ei vitsi. Tuolta. Mielestäni tää on paras liike tällä Gravitillä. Tää on se vikaliike, mutta mulla ei oo sitä vielä. Joo. Ei. Shooting Stars. Ihan ok liike. Kuinka kauan Cake Queenin tappamista kestää tää videon? Kestää 10 minuuttia. Ihan kiva kyllä, mut mä yritän nyt vaan tappaa tän nopea. Missä? Noniin. Se on ihan kohta kuollut punainen haupe. Haupe ei kuole. Tuossa singularity ei mä kuole. Gravity, Blizzard, Singularity. Se on ihan kohta kuollut. Ihan kohta. Se on niin melkein. Ihan melkein. Kuolee. Tyhmä keikku. Ei. Kuolee. Kuinka oota. Se on ihan kohta one shot. Okei, mut sanokaa kommenteissa, jos haluatte kalastusvideota tai jotain tällaista. Ihan muuta vaan kysyn. Koska kalastaminen on ihan best. Se on niinku mun harrastus. Ja todella kallis harrastus muuta. Mut no joo. Se one shot Cake Queen. Yes, vihdoin se kuoli. Tuleeko liike? Ei. No, moikka kaikki. Moikka.